Hei, nyt on iso! We're here at beautiful, legendary Siikakoski. You can see right behind us, it's a famous place where former Finnish president Urho Kekkonen used to fish. He fished here with Jimmy Carter, former US president, for example. It's perfect time of year. It's a streamer season. We can also see some birds going around, so mayflies hatching as well. We're gonna spend 2 days now here in Siikakoski, and you get to follow us and see what we're doing. So this is gonna be serious 2 day deep dive into Finnish streamer and river fishing techniques. So we're gonna switch to Finnish and go on and click on the English subtitles. And I think, Jari, let's go and take a look at the river. Let's go. Tässähän on sitten oikein tämmöstä niinku suomalaista klassikko koski pokettimaisemaa, eli tässä on hieno heittää joko nymfiä tai sitten streameriä, vähän semmosia lyhyemmän siima tekniikoita, niin tää on kovaa virta tai kovaa kuohu, hapeikasta vettä läpi kesään, niin tässä on niinku aina kaloja. Joo, ja nyt näyttää vesitilannekin olevan tämmöiseen paikkaan, että itse just tykkään, niin kuin, että tuossa näkyy noita kiviä, minkä päältä menee vesi, niin siellä pystyt perho uittamaan tosi hyvin, kun heität, jos kala oletetusti on niin kuin sivulla tai sit siinä jossain niin kuin heti takana, niin ihan reilusti ylös, niin se perho menee nätisti, että se ei ole siinä kivessä kiinni sitten. Että this is Siikakoski from air. It's a troutland destination in central Finland. It's a wide and short rapid between two lakes. Under the bridge, we have some great area where trout come to feed in the evening, in the nighttime, and also during the morning. There are some great hatches there, and especially streamers during the dark hours. Over the bridge, we have some great water, pocket water, boulders, and then a lot of hiding places for the trout. So there's good water for nymphing and all sorts of daytime fishing. In the middle section, we have some great larger pools that are especially good for caddis hatches during the evening. And on the top, we have some calmer water, more slack area that's perfect for dry fly fishing. Tässähän on kanssa nyt tietysti vesi on sen verran korkealla, että se menee aikamoista kyytiä, mutta tonne jää tonne tavallaan rännin reunoihin tommosia, näkee nytkin, että siellä on hitaamman virran alue. Joo. Niin siellä saattaa olla hyviäkin kaloja parkissa ihan kiinni tavallaan tossa rantapenkassa. Saatetaan jopa ihan nähdä tästä kaloja, kun varovasti hiippaillaan. Tuolla näkyy. Aha, siellä näkyy, joo. Kato, nyt se on ihan melkein kiinni tuossa rännissä. Niin on. Kohta lähdetään ongelle. Sä oot vähän nyt niinku vieraan roolissa, niin saat valkata ekana, että mistä haluat lähteä. Joo, aika paha pistit, mutta eiköhän me siitä sillä alapuolta jostain aloiteta, missä oli lokkia siinä. Et siinä oli sitä päiväkorentokuoriutumista. Tässäkin näkyy hieman, mutta ei paljon vähemmän kuin siellä alhaalla. Mm. Siitä on ehkä meidän helpoin lähteä tätä hommaa perkaamaan. Noniin. Kuulostaa hyvältä. Kamat päälle ja mennäks? Kyllä. Se ehkä tonne 5-6 asti sanotaan, kalat voi olla aktiivisia. Mm, sitten kun nämä päiväkuoriutumiset vähän niin kuin loppuu, niin sen jälkeen siinä tulee yleensä semmoinen muutaman tunnin aika niin kuin totaalinen tauko, että ne kalat ei vaan ole niin kuin aktiivisia. Sitten taas, kun alkaa myöhemmin illalla 8-9-10, niin ne rupeaa taas aktivoitumaan sitten iltaa ja yötä kohti. Rupeaa pikkukalat ja ehkä vesiperhoset ja muut tulemaan. Niin
Kyllä. Niin, siinä olisi varmaan sitä ajankohtaa tai niinku sitä aikataulua, sit menee tuohon kalastukseen. Joo. Itsellä just samoja havaintoja, että nyt ehkä just siitä tiukka semmonen 3 tunnin setti tohon ja sit lähdetään ruokaa tekemään ja just näin. Ehkä saunaa ja sitten ehkä 9 jälkeen pikkasen, niin 9 aikaa niin tullaan just, takaisin. Just näin. Siinä on hyvä suunnitelma. Siinä on hyvä. Tässä meikäläisen lempi streamer vapaa näihin hommiin. Kutosen 9-jalkainen vapaa. Monesti rannatta sellaisia pusikkoisia ja tälleen, niin tällä mahtuu sitten hyvin sinne puskia alle myös heittämään sitä streameriä. Että. Ja tässä riittää kyllä potkua tässä kutosen. Kutosluokkassakin vavassa hyvin, että tällä viime kesä mentiin ja loistava valinta. Laitan tästä tuon nelosen 9.7 XO Grafene. Jos siinä tulee sitä pupaa tai pinturitouhua, niin tää on niinku yksi meikäläisen suosikkeja kyllä siihen hommaan tämmöisessä. Vähän vauraammassa, huolaammassa koskiympäristössä, niin tässä riittää hyvin. Se on varmasti hyvä toi. Ja siinä on kuitenkin vähän sitä jämäkkyyttä siihen 10-jalkaiseen verrattuna. Kyllä. Mulla on tossa nyt toi hybridin siima. Sillä pystyy ampumaan vähän pidemmällekin, niin mä luulen, että mä laitan siihen tommosen surffilaudan. Katsotaan, sillä voidaan vähän ärsytellä noita taimeni ja sitten toivon mukaan iskemään tuolta noin. No niin, nyt on vehkeet viritetty. Kyllä se hetki menikin. Kyllä siinä menee hetki, kun tälleen tosissaan koskikauden avauksesta kyse, niin nyt on perukkeet mintissä. Kyllä mä taidan tästä oikealta puolta nyt lähteä koittamaan. Se on kuitenkin todennäköisin nyt, että se kala ruokailee noissa peileissä nyt päikkäriä, mitä vielä vähän aikaa kuoriutuu. Niin siinä voi olla ottihaluisia kaloja. Yes. Niitä ei ole nyt häiritty. Elikkä nyt tosissaan, kun aloitetaan tästä nyt kalastamaan tätä viran reunaa, niin kalat voi olla tuossa tosi matalassakin, tuosta sillalta näkee hyvin tuon särkän, miten se menee. Niin minä pyrin menemään eka täältä vähän niin kuin täältä mahdollisimman kaukanta silleen ja kiertämään niiden kalojen alapuolelle. Ja sitten lähden kalastamaan niin kuin ylävirtaa päin särkkää tuosta ja virran reunaa. Etten mene suoraan niin kuin tuosta tuonne pääviran reunaa, vaan pyrin menemään tuosta reunasta. Tosissaan, mulla ei ole aikaisempaa kokemusta tästä, mutta katsotaan, mikä on tuomio. So, Jari is now approaching the tail end of the pool with a nymph. There are still some birds eating the mayflies that are hatching here, so that's why Jari chose small nymphs and he tries to find some fish that are feeding the mayflies hatching now. Later on he's probably going to fish the same area with streamer, but first he will try it with the nymph. As you can see, he's making quite long cast with the long Euronymph rod. He's making the cast quite far upstream, maintaining control over the line during the drift. Oh! Tarpi. He missed one! So Jari just had a bite. He's fishing
this run right here. It's casting further upstream on the run and letting the flies sink near the bottom. And he just had a bite, but maybe he's a little bit rusty after the winter. There are a couple of big boulders right in the middle of that run, so it makes a good holding place for the fish. And that's usually where you get the bite, exactly where he's fishing now. Noni. There we go. Hyvä, Jari. Taimen harjus. Taimen näytti oleva. So Jari is now hooked on a trout with a nymph. Aina vähän jännittää tälle kauden ekaan kalaan. Onks hyvä? Ihan semmonen ok. Ei mikään jätti, mutta... So it's mutta... a decent sized brown. So... it's trying to fight it to the little bit calmer water on the side. As the trout is probably, we'll see the size, but it is fighting strong, and when it's fighting in the current, it can easily use the current, and the currents in these rivers, they are quite strong, so that's why he tries to fight it to the calmer water and make it easier to land. Oh! He lost it. Näit sä, minkä kokoinen se oli? Ehkä 50 sentin kalaa. Mut tosi pirteä kyllä oli. So it was about 50 centimeter trout. He saw it because he was fighting it quite close. So one last run and got unhooked. No niin, nyt we go. Seuraa. There we go again. That didn't take too long. Taimen harjus. Nyt ehkä tuntuis harjukselta, ei ainakaan lähtenyt niinku heti imuuttamaan, että... We'll see what he's hooked on now. The take felt a little bit like grayling, so... we'll see. Siinä kohta sit tulee syvää monttua, et älä peruuta siihen. Joo, pääset, mä satoin tummeneen. Pääset uima sille saman tien. Vähän liian matalassa. Iso harada. It's a big grayling. Kyllä vääntää. Vettä paljon, niin... peruuta vaan tonne tyyneen virtaan, niin saat sen. Kyllä. Oi. Ho ho ho! Woo! Come on! Se on muuten iso harjus. Ei ihan 50 senttiä, 4-5. Yes. Hyvä opas. Se on tommonen joku 4-5. Jarkko tosissaan nyt toimii tämmöisenä pienmuotoisena oppaana mulle, kun en ole ennen täällä käynyt. Ja sitten sanoo, että valitsi jompikumpi puoli tosta, että kummatkin on hyviä, mutta päätin sitten mennä tälle puolelle, kun tossa on tuommoista mukavan näköistä peiliä, missä oletan, että kalat ruokailee nyt tälleen päivällä päiväkorentoon. En siinä kovin kauaa kerennyt heittää, kun oli ihan mukava taime kiinni ja sitten se menetettiin, mutta sitten melkein heti löi siitä tämmönen nätti harjus. Kyllä. Harjus ja tämmönen vajaa 45 sentin harjus. Ja tommosella tossa päikkäriä meneekin näköjään ja tommoset oliivia päikkäriä. Niin oliivilla larvalla tuli. Että. Nolla 20 tapsilla ja ei ollut painoa. Muuta kuin itse perhossa oli 3,5 millin wolframikuula ja vähän painotettu runko lyijyllä, mutta
se, että kun kalat ruokailee kirkas vesi, niin se perho ei tarvi mennä pohjaan. Se on niin kuin semmoinen, että se kala kyllä hakee sen. Ja välineenä muuten oli sitten ihan tuommoinen French Leaderin nymfisetti. Nymfmaniagi, 4-10 vapaana. Katoin tosissaan, että tuossa oli Olivia Päikkäriä, niin meillä monesti täällä Suomessa toimii niin kuin larvat ja ne menee noista muistakin hyönteisistä, niin mulla oli tämmönen oliivilarva sitten. Itse pääsin tuosta korkkaamaan ja lähi pikkasen alempaa tulemaan kalastaa, mutta käytännössä mulla oli taime kiinni tossa peilissä. Ja täältä sillalta kun sitä katsoo, niin se on itse asiassa todella hyvä. Se ei ihan niin hyvältä näytä tuolta alalta tai sitä ei erota tuota peiliä, mutta tästä kun katsoo, niin suurin piirtein semmonen 5 metriä tuosta kivestä alaspäin. Että monesti ne ei välttämättä ole ihan siinä kiven takana, vaan siitä pikkasen taaempaa. Joo, että tossa missä Jarkko, Jarkolla oli tärppi, veneetti. Suurin piirtein 10 metriä tuosta Jarkosta alaspäin, niin kalasti, kun mulla karkas se taime ja ajauduin sen kanssa tonne vähän alemmas, niin sitten heitin, niin sit otti harjus sieltä. Kato, Jarkollahan nyt taime kiinni. No, pieni. Ei oo jätti, mutta hyvän näköinen. Hyvä Jarkko! Kalat nymfiä tuossa todennäköisesti ruokailee, mutta just puhuttiin sitä, että riittääkö tuommoisessa perusnymfijäljitelmässä se paino nyt, kun vettä on paljon. Siinä on kuitenkin ohuempi runko ja tälleen. Se profiili on täysin erilainen. Tässä nyt kun kalastetaan, niin tää kun on kahden tälleen periaatteessa järven välissä ja tämmönen vähän reittikoski, mikä on hyvin tyypillinen suomalainen tämmönen koski, niin se, että nyt kun Jarkko kalastaa tossa ja saa tartutettua kalaan, kala lähtee pois, niin ei mene kauan, kun siihen tulee heti uusi kala paikalle. Eli nämä vaihtaa niin kuin sitä paikkaa silleen, että nyt on isompi kala ja sitten jos se lähtee pois siitä, niin heti tulee todennäköisesti pienempi kala siihen paikalle tai sitten toistepäin. Että pienkala on jossain hyvässä paikassa ja isompi kala nousee järvestä, niin se heti valtaa sen paikan. Eli nämä ei, niin kuin periaatteessa nämä paikat ei mene tukkoon silleen. Eli pien rauhoitus aina, niin sit pystyt saamaan ihan samasta paikkaa niin kuin eri kaloja. Käytiin tuossa ennen kuin kalastusta aloiteltiin, niin käytiin vähän tutkimassa tätä paikkaa ja Jarkko esitteli, minkä tyyppisiä alueita täällä on, niin mentiin tuolla ylempänä semmoista veneväylää tuolla, niin Jarkko just kertoi, että tässä saattaa näkyä taimenia, niin sit siinä näkyykin siinä semmoisen rännin reunassa näkyy taimen ja siinä oli eka semmoinen pienempi, ehkä 40 sentin taime ja sitten ei mennytkö ihan muutama sekunti, niin sitten siihen tuli joku 45 sentin taime, mikä hääti sitten sen pienemmän pois heti siitä paikasta. Että pieni taime. Oi, nyt siellä on. Harjusko se on? Häh? Harjus on. Pieni taime. Milloin minun vuoro? Joko kutkuttelee? Tuu tänne vaan. So it seems that fish are biting quite well today. Fish on! We haven't been fishing long. We caught already a few fish and Jari is already hooked up again. Taime harjus. Pikku taime. Joo, jos sä saat niinku tonne kuohuun tavallaan. Siinä on muutama semmonen pintakivitys ylhäällä. Ja sit se tippuu. Siihen päävirran. Joo, tavallaan siihen, saat siihen niinku päävirtaa. Sitten sinne tulee vähän niinku keskelle tonne pieni peili, niin sulla on sen verran, kun tonkin kiveen päälle menet, niin sä pääst siihen kun menee heittämään.
Siellä on nimittäin monesti niin kuin isoja kaloja just tuolla yläosassa. Joo. I'm gonna change to a little bit heavier fly just to get a little bit deeper in here. The current on top is it's a little bit stronger, so in order to get beneath the current on top I need to put a little bit more weight, not too much because it is not that deep, but just to get below the current on the surface. So let's see how it works out. Jari is hooked on again. Harjus! Että onko siika? Siika koskee siika! Kyllä, siika! Oho, nyt on muuten! Nyt on Jarkolla! Nyt on taime kiinni kunnoin. Meillä on ollut muutama tuossa taime. Mulla ehkä 50 sentin, mutta sitten oli pienempiä. Mutta nyt on niinku oikeasti kunnon kalaa kiinni. Nyt on ensimmäinen. Laitoin vähän isomman painon, että pääsin sen virran alle ja hettiin. Oi vitsi, nyt on nättejä potkuja. Nyt on... Nyt tää on sitä tilannetta. Ei tää mikään jättiläinen varmasti on, mutta kun nätti. On nätti. Mut kalat on kyllä niinku todella pirteitä. Nyt on veden lämmöt jotain 3-14. Erittäin optimaalinen kalalle niin, nyt, kyllä. Niin, nyt. Ui, miten hieno taime. Hyvä. Oi morjes! On lämmin. Vähän mie ajattelin, että onko se sammunut.
Eka sessio ongittu. Meillä on majoitus. Majoitutaan tuossa Siikapirtissä Kosken alapuolella. Koskinen kyy tuolla. Käytiin vähän syömässä. Kohti käydään vähän pesulla ja saunassa. Kala oli aika hyvin purulla. Onko ajatuksia, miksi oli noinkin hyvä aktiivisuus kaloilla? Veden lämmöt taitaa olla nyt jotain 11, mitä katsottiin. Joo, 11,5 kun katsottiin kyllä. Ne on käynyt pikkasen korkeammalla nyt tuossa aikaisemmin, kun oli lämpöisempi jakso, mutta nyt taas vähän viilentynyt, kun tuo yläpuolinen järvi on kuitenkin suht syvää ja tuullut, niin se on tullut sitä kylmää vettä. Että, taas nytten tuli semmoinen lämpimämpi hetki tähän ja tämä alkuviikko nyt näyttäisi, että on lämpimämpää, niin varmaan paranee vaan, mutta pikku kysymysmerkki on toi pikkukala. Se salakka kuitenkin varmaan pyörii tuossa niinku huudeilla. Kyllä. Särki ja ahve lienee koskessa ja jos salakat on tuossa koske alla, niin ilta näyttää. Että kyllä se voi olla, että jos se ahve painotteista on, niin se todella tosissaan ahve tykkää nousta sieltä aivan rantoja pitkin, niin se voi olla, että meidän keskittävä niin kuin myös kalastusta sinne tosi lähelle rantoja. Että. Niskalle pyörähtää kattoo vähän, onko siellä mitään äksyä. Joo, käy vaan kattoo. Mene siellä edeltä, siellä tiedät paremmin. Siihen voisi periaatteessa heittää ihan sokkona. Nyt ei enää näe niitä kaloja, mutta voisi niinku nynfillä heittää muutaman heiton tästä kun mennään. So it's a nice spot here. Usually you can see some fish rising or something hatching. There's nothing, nada. We were just thinking about going downstream, but then the classic thing happens. You see a big trout jumping, and now Jari is trying to catch it. Let's hope that he eats a streamer. Mulla on tossa toi kahdella Googlella oleva streamerisetti kanssa. Hei tähän. Mä menen tässä yläpuolelta vetään semmoisen speijaan tohon ja sitten antaa niinku virran pussilla vetää. Joo, pussilla se. Nätti setti rullata, kun pari kappaletta näitä googelneita. Niin. Noni! Oi! Se oli just näin. Täs melkein voisi tarvita haaviapua silleen, että mä uitan sen sulle siihen viereen vaan ja sä veät sen pussiin siitä. Sä kuitenkin heitit tavallaan niin kuin aktiivisesti alavirrasta pinnan tuntumassa. Joo. Ei kiinnostusta, vaikka se kävikin träättää silloin niin kuin pinnassa. Sitten painotettu streameri tolleen vähän ylävirtaa ja upotus ja pussilla niin, että virta viisti siitä, niin eka heitto kosukohilleen. Niin. Toimii nimenomaan monesti just tämmöisellä tasaisemmalla plaanilla. Se kala varmaan lähtee perään ja sitten kun se perho niin kääntyy ja lähtee nousuun, niin silloin sit se ottaa. Tää on yksi meikäläisen suosikki perho ja tää on Jarin kettustriimeri. Erittäin tehokas taimenperho.
Jarkko sai sen verran upotettua tota settiä, niin imas kyllä niin kerrasta, mutta tuossa oli hyvä esimerkki, että eka heitin ylävirtaa lähellä pintaa. Todennäköisesti kalaa huomasi ja kävikin ehkä kattoon, mutta ei kuitenkaan lyönyt. Mutta sitten tota, pikkasen eri tekniikka, niin eka heitto ja kala kiinni. Että... That's why I took... Really big trout. Really jump. Big trout. Yes. Can you cast from this side? Yeah. Or from the other big, side? Big stone about 20 meters down. In the middle? Yeah. Your turn? About 65 centimeters. Your turn? Yes. Otin tämän longheron 79.6, niin pystyn pikkasen helpommin heittämään tonne. Joutuu kahlaamaan syvälle ja kauas. Sitä Axel 100 siima, niin ampuu hyvin tuo perho sinne. Mutta ei muuta kuin menokkaa. Kohta tapahtuu. Siinä kävi toinenkin kala. Minä näin aikaisemmin niin pärskäykseen. En viittinyt sanoa mitään sille, että olikohan se ehkä. Mutta... Oi nyt tuu! Mustassa surfissa heti. Ei ollut kuin hopeesurfi nyt. Oli tässä vavaassa valmiina. Niin... Ei ollut samaa kalaa. Heiti tosta matkalta vaan. Joo, joo, se otti tästä matkalta. Joo. Minkä kokoinen? Ihan hyvä pölli. Hyvä pölli. Ja... Yritetään hakeutua kalaa alapuolelle. Saadaan se paremmin haaviin tosta. Se komea pölli. Siinä on ihan törkeä hienoja kaloja. Tosi nätti tommonen vähän niinku hopee kuitenkin tossa vähän ja sit on tommonen punertava vatse. Valitettavasti sä et ikinä päässyt sinne isolle kalalle. En päässyt sinne Jarkolle. Tää otti. Seuraava heittovuoro. Ei ole aikaisemmin ollut nyt tapahtumia tämmösiä hopeeseen perhoon, mutta tota, nyt oli ensimmäinen tota, tapahtuma tällaiseen. Eli nyt saapui tähän alas ja tässä kun katsoo tätä paikkaa ja päivällä kävi vähän tässä kahlailemassa ja kattelemassa, niin huomasin tuossa puskan alla sellaisen syvemmän montun, niin siinä on todennäköisesti semmoinen isomakala paikka, koska pikkukala nousee tätä rantavirtaa pitkin ja samalla iso kala saattaa tulla tuolta keskeltä tuohon niinku syömään. Et monesti ne isot kalat tykkää olla näissä rantamontuissa, kun valtaparvet, pikkukalat ui tätä rantaa pitkin, kun sitä on helppo nousta, varsinkin tälle korkean veen aikaan. Niin nyt kun mä katson tuota paikkaa, että miten se olisi niinku järkeviä kalastaa, niin musta tuntuu, että tästä kun mä menen vähän tuonne keskemmälle ja mä heitä sieltä tuohon rantaa päin, niin mä pääsen uittamaan paremmin tuonne puskan alle. Jos mä täältä päin lähden heittämään, niin se voi olla pikkasen hankala tohon. Että... Ja sitten tuolta taas yläpuolelta, niin se on enemmän sitä lilluttamista sitten. Jos ei nyt saada tästä ylävirta otilla ottamaan, niin sit voi tuosta yläpuolelta kokeilla lilluttaa, mutta kokeillaan. Tuolla kävi kalaa ajamassa, pikkukalaa nyt. Nyt pitää keskittyä heittämään siihen. Tarkistetaan, että kaikki on kunnossa. Koukku on hyvä. Ja nyt otetaan
semmoinen sopiva pituinen siima. Ja lähestytään sitä kalaa silleen, että saadaan sopivalla siimalla se heitettyä. Näin. No niin. Nyt valmistaudutaan kohta. Heitetään pikkasen yli kalasta, että perho kerkee vähän vajoamaan. No niin, nyt. Kävikö? Ehkä. Pietäräytys tuntui. Oi, nyt on! Nyt on iso! Nyt on iso! Nyt on! Nyt on komea taime. Täällä nähdään nyt, tää kala oksentaa pikkusärkeä. Näitä ne näköjään nyt syö. Eli tässä just oli se, että kala nousee, tää pikkukala nimenomaan, lähtee nousemaan tätä rantavirtaa pitkin sen takia, kun se on helpompi nousta. Niin, sen takia nämä kalat ajautuu näihin rantaan. Ja tääkin kala otti aivan 0,5 metriä tosta rantavirrasta. Lasketaan kaveri syömään takas särkiä. Mustalla ketulla. Tää on loistava perho just tollasiin paikkoihin, missä menee vähän pintavirtauksen alle, niin todella hyvä tartutusprosentti. Ne nimenomaan tulee nämä kaikki isoimmat kalat, niin monesti niin näistä aivan rantavirroista. Tääkin tuli käytännössä 0,5 metriä tuosta rantaviivasta. Niin just semmonen paikka, mitä niinku ajattelin. Ei ole aikaisempaa kokemusta koskesta juurikaan, mutta se näytti heti silmään semmoiselta, että tää on. Joo, eiköhän me tässä varmaan vielä saattaisi jotain hyvää settiä olla, mutta meillä on huominen päivä tuossa, kuitenkin pitkä päivä, niin kalastellaan ehkä sitten se toinen yö sitten. Kyllä. Myöhempään, mutta nyt lähdetään nukkumaan. Monesti perhot, niin ne on tosi yksinkertaisia ne kalastavat perhot. Jos katsoo esimerkiksi mun tai Jarin tai monen muun esimerkiksi just kisataustaa omaavan kalastajan perhobokseja, niin ne perhot on todella yksinkertaisia. Niitä tarvii aika paljon, jonkun verran erilaisia malleja, ja niitä kuluu kuitenkin. Niin mitä yksinkertaisempi ja nopeampi se on sitoo, mutta kuitenkin kalastava, niin sen parempi. Eli ne ei ole niin kuin monimutkaisia. Sitten taas perhon sidonta niin kuin omana taiteenlajinaan, se on sitten ihan eri juttu, ja niistähän pystyy tekemään niin monimutkaisia ja hienoja taideteoksia kuin mahdollista. Mutta se on sitten tavallaan vähän eri juttu kuin kalastusperhojen sitominen. Tässä on tämmöinen kettu streameri, joka on vähän semmoista kulttimainettakin nyt saavuttanut viime vuosina. Voidaan tehdä eri väreissä totta kai. Ja Jari näyttää meille nyt, että miten se kettustriimeri oikein syntyy. Tää sidotaan ihan yksinkertaisesti 5 kettunipusta rungolle. Ja noin
5-7 sentin, 8 sentin nippuja peräkkäin, puolen sentin, no ehkä sentin välein. Perään laitetaan 4-6 kappaletta fläsää ja sitten tänne päähän 4-6 kappaletta fläsää suikaletta. Silleen, että ne tulee vähän niin kuin ylipitkäksi, niin silloin ne näkyy hyvin, kun nekin maltelee. Siinä, sen näkee vedessä sitten, kun ne otetaan mustaa vasten esiin. Tässä hakenut myös sitä, että tämä perho menee sen pintavirtauksen alle mukavasti. Että monesti kun kalaa ottaa, niin se et huomaa tärppiä, vaan siima pysähtyy. Mm. Tai sitten se on semmoinen vähän pienempi roiskaisu, että se ei suoranaisesti hyppää siihen, niin se perho painuu sen pintavirtauksen alle, kun siinä ei mitään vastusta tuossa rungossa. Että kyllä. Siinä on tuo koukun rungon paino periaatteessa niin kuin silleen, ja kettu imee vähän vettä näin, niin siihenkin tulee sitä sellaista. No, se menee just nätiisti sen kalvon alla. Niin. Kyllä. Sulla on nymfivapaa mukana. Joo. Joo. Niin, katsotaan, jos me pongataan niitä kaloja. Oliko tässä niinku reunassakin jotain niinku mahdollista kalapaikkaa? Tai mikä olisi sulle niinku semmoinen? Kyllä tossakin on, mutta mä luulen, että jos... Ehkä vähän ylempää. Niin, mä luulen, että jos me kokeillaan ensin niitä... Näkyviä. Niitä, niin, että nähdäänkö me siitä, pongataanko me siitä joku kala. Ei häiritä sitten muutakaan. Niin. Tosi kirkasta vettä. Joo, tässä hyvin on. Hyvin näkee. Ja sit kun aurinko, tämä valo tulee sopivasta kulmasta, niin näkee aika kivasti. Tää on vielä vähän tässä kovaa virran puolella nyt, mutta nyt se lähtee tosta leviimään ja sit rupee näkeen tonne. Tai pohjaan näkee edelleen koko ajan ihan hyvin, mutta kun toi lähtee vähän leviämään, niin toi virta pikkusen tyyntyy ja luo mukavampia paikkoja kaloille. Tuolla on kala. Noniin. Elikkä about 5 metriä. Tuu varovasti tähän näin. Joo. Näet sä? Joo. Tuolla näkyy kala. Joo. Se vähän liikkuu siinä. Joo. Elikkä kala on tästä noin 5 metriä ylävirtaa. Yritetään olla mahdollisimman matalana. Meillä on perho valmiiksi tuolla takana. Ja toivotaan, että ei heitä tuohon männyoksaa. aika lähelle saa heittää tuohon. Joo, kyllä. Kato, siitä... siellähän kävi. Kato! on sielläkin joku. Joo. Toi on ihan kuitenkin... No niin, katsotko se yrittää? Heitä tänne nyt ennen kuin sieltä joku nappaa. Vähän meni sivuun, muuta hyvää. No niin. Se haki sen. Se haki. Joi. Mä voin tulla alapuolelle. Joo. Mene vaan. Vähän helpompi haavit. Joo. Nyt vaan tarvii saa pintaa se kalaa, niin... Saat sä... Ja yritän vetää siihen mahdollisimman reunaa, että jos siinä on sellaista... tulee pintaa, niin mä saan sen tosta kahmastua. Älä, jos vaan millään mahdollista, että et peruuta, joo, koska tää niin niinku, se kovenee vielä. Tää kovenee vaan koko ajan. Hyvä pointti, niin mä yritän rauhassa. Nyt se tulee hyvin. Mä hinaan sitä ihan rauhassa. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Silloin kun ei tee kovia äkkinäisiä liikkeitä, niin pystyy taluttaa kalaa. Joo, joo, just näin. Sitten yritä ohjailla sitä tohon reunaan. Niin se on ihan tuossa reunassa nyt vaan, kun saadaan se nyt pintaan vähän lähden nostamaan siitä. Noin, niin. Kato, se tulee jo. Oi, yes. Nätti taimen. Se oli hieno näkökalastus. Loistavaa, hieno kuide. Jarkko on ekspertti tässä kalojen pongauksessa, kun se on paljon harrastanut sitä tuolla Keski-Euroopassa. Jarkko pongas kalaa tässä tästä laiturin reunasta ja se oli vähän tarkoituskin, että se pongaa tuosta, kun se tietää vähän tarkemmin, niin tosi hieno tämmösen luomutaimene. Iso pyrstö, niin lasketaan tästä nyt nopeasti tää takas uimaan. Niin. Noin, hyvin lähti ja ei mitään. Siinä oli Otti Perho ja
vaihoin semmoisen slimirunkoisemman pois, kun tultiin tämmöiselle tasaisemmalle virralle, missä on tuommoista CDC-höyhentä tehty häkillä siitä, niin se ei uppo ihan niin nopeasti, mutta kuitenkin 3,5 millikuulalla pystytään kalastamaan, kun meillä on yksi perho ainoastaan käytössä. Pitäisikö meidän kokeilla tästä sillan yläpuolelta seuraavaksi? Tässähän oli, ennen kuin lähdettiin syömään, niin tässä parveili noita tiiroja aika paljon. Niin luulen, että ne kuoriutumiset, mitä silloin oli, olisi voinut aktivoida kaloja tässä näin. Tästä varmaan ihan lähdetään eteneen ylävirtaa tonne. Joo, eli... Ja kaloja täs, on vissiin ihan tällä täs, koko sektorilla. Kyllä, tässä, että tämähän nyt on, vaikka tämä ei sulle niinku tuttua paikkaa olekaan, niin sitten taas sä saat lukea koskee hyvin, niin tässä on näitä ihan tästä rannasta lähtien, niin tulee näitä tämmösiä peilejä ja virranreunoja. Ja tää on tää koko kiviikko täynnä niitä. Eli tästä lähetään ja sitten lähetään menee niinku ylävirtaan ton saaren. Siitä päästään tota kivikko riuttaa, missä näkyy noita tavallaan teräviä kiviä, niin sitä pitkin me päästään menemään nätisti tuonne ylävirtaan ja kalastaa sitten molempia puolia. Ei mitään. Nyt Jari rupeaa kalastamaan tätä kivikkoa tässä näin. Ja tää on ainakin omasta mielestä, tää toimii erityisen hyvin tälleen vähän korkeamman veden aikaan, kun tässä on vettä hyvin noitten kivien kolossa. Tietysti tässä on hapeakasta vettä sitten lämpimämmälläkin vedellä, eli keskemmällä kesää. Mutta mun mielestä tämä toimii paremmin tämä kiviikko tälleen korkeamman veden aikaan. Jari tulee tuolta ylöspäin. Niin heittää tosi tarkkoja heittoja lyhyellä siimolla noihin kivien takuisiin, virran reunoihin ja vaikka mennään paljon heitetään ylävirtaan, niin kuitenkin pikkusen Jari uittaa koko ajan sitä perhoa, vähän ehkä virtaa nopeammin, niin pysyy hyvä tatsi siihen perhoon koko ajan. Ja uitot ei ole kauhean pitkiä. Lyhyitä uittoja ja kalastetaan niitä oletettuja paikkoja, kivehuopeita, kiventakuusia, missä ne kalat tämmöisessä pokettivirrassa on, niin tai oletettavasti on. Laitetaan vielä vaihdetaan nopea perho ja sit lähdetään etenemään. Oi, sieltä kävi, mutta
Ei osumia. Ei osunut. Tuntuko mitään? Ei käytännössä. Joo. Eli se kävi nyt niinku täräyttämässä siihen. Heti autto perho vaihto. Täräyttämässä siihen surfiin, mutta Jari ei ainakaan tuntunut siimassa mitään, eli todennäköisesti se ei niinku saanut niin sanotusti nenilleen. Eli voi olla, että se ottaa joko toiseen streameriin tai sitten esimerkiksi nymfiin, niin ottaa vielä uudemman kerran. Rikkonaisessa pokettivirrassa niin toi surfi on tietysti siinäkin mielessä se on hyvä tai mukava perho kalastaa, että tietysti kun se kelluu tuossa pinnalla, niin sitä näkee hyvin, missä se perho tulee ja pystyy hyvin tarkasti uittamaan sitä haluamiinsa paikkoihin. Että se on tietysti sitten, kun perho menee tuolla pinnan alla, niin toki silloin, kun se tulee hyvin lähellä pintaa, niin se monesti näkee, missä se menee, mutta kun se menee vähän syvemmällä tai on enemmän noita kuohuja tai muuta, niin sit sitä ei enää ihan tarkkaan näe. Eli tavallaan sit se on vähän jo semmoista fiilistä ja kokemuksen tuomaa osaamista, että missä se sitten se perho menee. There's a lot happening here. We have two heavy currents behind a big boulder and basically a back eddy in between. The water is too deep so that Jari could wade any further, so he actually needs to make max distance casts sideways to the stream. So in here, controlling the line and the fly is the essential key for success. Jari basically needs to have enough slack line so that the flies are not traveling super high speed, but he also needs to control the line so he can't have too much slack line, otherwise he will be unable to hook the fish. As you can see, there's one fish that misses the fly very much in the beginning of the cast, but Jari just keeps on working the cast, and later on in the calmer water there's another fish that hammers the fly, and that's the one he actually hooks and lands. So it's important to fish every cast, especially when you have some action during the cast. The fish might still be following your flies and might take again. Not too many times though, you get two takes during one cast like you have here. Että tässä saattaa olla sulle haavimiehen hommia. Vittu, nyt se vetää tuolla ihan pohjia myötä ja tossa on kauheita kiviä, kato. Tummempi päivä on tämmönen pieni pilviharso ollut oikeastaan iltapäivästä asti, niin ilta on hämärämpi, joten se ei välttämättä nyt se aktiivisuus osu ihan samaan kohtaan kuin eilen. Itellä voisi olla semmoinen kokemus, että nyt kun on tämmönen
hämärämpi ilta tosissaan vähän pilvessä, niin se saattaa kestää nyt meillä vähän pitempään se meidän hyvä kalastus. Toivotaan näin. Et kyllä se... Sitä mietin, että kun nyt oli kuitenkin vähän aktiivisuutta tuossa ylempänäkin tänään, niin parhaitenhan me skautataan, että mitä tässä tapahtuu, on se, että jos toinen kalastaa alhaalla ja toinen ylhäällä. Nimenomaan. Joo, me aloitan tästä. Mee tosta sillan alta ja pääsee kalastaa rantakuveloa heti, niin ei säikytetä kaloja tosta. Nyt ajattelin kalastaa ja kokeilla tästä siltapilareiden reunasta ja tuosta pikkasen tästä ylettää heittää tuohon sillan yläpuolelle. Siinä on semmoinen matalempi alue, missä ei päivällä isompi kala viihdy, mutta kala todennäköisesti nousee tästä ja menee siihen rantaa pitkin, niin se jää siihen matalemmalle alueelle. Siihen tulee semmoinen porras, niin täältä ylettää heittää siihen portaan alle. Hyvin. Ja nimenomaan tästä ylävirtaa. Tuolla toisen puolen virrassa hyppii nyt kaloja useampia. Joo. Oli noussut tuohon todennäköisesti tästä sillan alta tuohon isokiveen peiliin ruokailemaan. Siinä on aika matalaa. Siinä ei varmaan kuin 1,5 metriä vettä olisiko, mitä päivällä kun kahlaili. Mustaa kettustriimeri otti tosta. Noin. Ei mitään, lupaa hyvää. Oi oi, siitä! Siitä aivan vavan mittaisella siimalla. Nyt onkin vähän vantterampi otus. Se oli just siinä mitä oli puhuttu. Ei. Samanlainen. Samanlainen, se on ihan kuin veistetty. Lasketaan takas. Noin. Mut siinä oli hyvä esimerkki siitä, minkä tyyppisissä paikoissa ne tälle iltasi, tai öisi on ne kalat pimeällä. Sitä tuli kalastettua silloin alkuillasta ja ei mitään ollut. Eikä kyllä eilekään. Katsotaan, siinä voi olla lisää. Mut tosi hyvin tarttuu, kun pääsee vavan mittaisella siimalla kalastamaan. Nyt alkaa pikkuhiljaa ilta hämärtää. Tuossa on yllättävän hyvää aktiivisuutta ollut streamereihin. Kalat pomppii perässä ja joku siellä saatu ylöskin. Niin keli itse vähän kirkastui tässä. Tässä niin kuin iltaa yötä vasten. Kello on nyt aika lailla 12 ja luulen, että se hämärin hetki alkaa ihan kohtelua käsillä, niin nyt täytyy
painua tonne koskeen ja katsoa, rupeako ne kalat aktivoitua. Nyt sanotaan, että semmonen reilu vartti sitten ihan selkeästi, niin pikkukalaa nousi tuohon loppuliukuun, että alkoi taimenet hyppimään ja sitä lenti ihan kunnolla. Että nyt on ollutkin muutama ihan hyvä actioni. Että... Tämmönen kaveri löytyi tuolta noin. Se oli vähän salakka, liikuskeli tuossa koskea alla ja kalat pomppi hetkeä. Ei saatu siitä silloin ihan niin paljon tapahtumia, mutta sitten hiljeni toi hyppiminen ja laitoin vähän lisää painoa. Kyllä ne kalat siinä varmasti edelleen pyörii, ne siitä hävii saman tien todennäköisesti mihinkään. Niin vähän lisää painoa perhoon ja sieltä tärähti kiinni. Perhona mulla on tämmönen musta kettu streameri tässä nyt. Se menee mukavasti tohon pintavirtauksen alle, niin se menee tonne virranjuonteisiin. Niin kalat hakee sen nätisti, että ja tarttuu hyvin kiinni. No niin, nyt taas. Valita haavimispaikka vaan. Se voisi olla tässä. Saahan kalaa vaan yläpuolelle. Tarviiks jäisiä? Mikäs pötikkä sieltä löytyy? Mitä? Mikäs pötikkä sieltä löytyy? Sieltä löytyy kuule ja on varmaan kuule näin hyviä pärskäyksiä muitakin tuolla keskellä. Että... Mustaa kettua vai? Joo, mustaa kettua. Niin kolme me on nyt tästä saanut. Ja... Joo. Mä sain tosta alta kanssa mustalla kettuolle yhdessä sen 50 pääsee. Joo. Nyt kalastettiin tuossa pikkasen tota pokettia tota kivikkoa ja näitä rantavirtoja, niin siinä oli hyvä setti, siitä kolme kalaa tuli aika nopeeseen tahtiin ja vielä lopuksi kruunas tommosen nätin varmaan joku 5-7-5-8 taime ja kaikki tämmöisellä mustalla kettustriimerillä jarpaketulla. Ja vapaana mulla oli tässä tää Riverhero 6-9. Niin tässä nähtiin nyt, että oli tosi kova virta tonne, kun se lähti painaa se kala, se isompi kala tonne alavirtaan, niin silti riitti potkua vavassa. Niin ja nelikakkoset piuhat, niin kesti vetää hyvin sieltä ja aika nopeasti haaviin. Kello alkaa tulla kohta 2. Tossa vähän kahlailtiin, niin selkää aivan paskana, ehkä naamasta näkyy. Ja nyt
painetaan pehkuihin ja ei muuta kuin kala onnea. Kala onnea.